Joo, morjesta. Elikkä nyt on VK-storen verkkokaupassa sitten niin torstaista maanantaihin jikiviikonloppu. Elikkä kaikki jikit on sitten tarjouksessa miinus 15% koodilla jiki. Että sieltäpä sitten kahtelemaan pilikkimisseen ja avovesikaavelle niin jikipuolta kuntoon ja näin pois. Elikkä torstaista maanantaihin tämmönen tarjous täältä pamahti linjolle ja ei mitään, jatketaan pilikki kautta vielä ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.